Jees. Tervetuloa vaan taas Toukon kanavaan. Semmosta mietin tossa, että mennä perjantaina näihin editointihommiin. Jos siellä on kiinnostusta, niin vois vähän jeesata mua. Varaks Tuijas Intersöner. Niin, jos joku vaihe seesata mua, miten taas editoidaan näitä videoita, niin vois saada pienen palkkionkin, voisi vähän maksaa. Mulla on tosi Joniksi on ollut tossa, niin mikä editoi näitä videoita, mutta se ei enää kerkeä, kun se on aika koulu, niin tässä mun tässä menee tää kameraan toi piuhe, niin ei tuoda tuonne modemiin. Se kamera on tuoda kuvaa tuonne ovelle. Joku piuhe roikkuu täällä. Ja sitten se poistetaan roikkumasta. Toi kuva meitä jatkuvasti. Ja täällä torpassa tapahtuu. Semmoista. Jos joku viitti ottaa, niin ilmoittautu kummalla heti kun saat tämän videon, niin näin kuvia näihin tunnemiin.